Aha. Lopetit siihen liehumisen. Lopetin. Yrität siihen liehuu. Yritän. Yritän nyt vielä 2 minsaa tossa. Hyvä lippu, hyvä. Oi, nyt on hieno kuva, nyt on hieno lippu siis. Jos tulee kuule videolippu, niin sinut pitää saada sen takia videolle. Älä nyt perhana. Lopeta liehumista. Liehu vielä 10 minuuttia. Joku 10 sekuntia, helvetti soikko, kun sanan mennä.